Tervehdys oululaiset ja tervehdys terveysjohtaja Jorma Mäkitalo. Pitkästä aikaa ollaan mun ollut tässä keskiviikkohaastattelussa. Mennään suoraan asiaan. Oulussa tilanne on tällä hetkellä verrattain rauhallinen kaupungin sairaalan todella ikävää ryvästymää. Lukuun ottamatta, mikä on ajankohtainen koronatilanne Oulussa? Kyllä me edelleen ollaan aika tasaisella käyrällä juututtu tänne ilmaantuvuodessa semmoiseen noin 40 tapaukseen, uuteen tapaukseen viikossa. Ja poikkeuksen muodosti nyt viimeisen 3 viikon aikana taaksepäin sitten tuo kaupungin sairaalan tartuntaryväs, joka toi suurin piirtein saman verran lisää niille viikoille. Mutta se on nyt rauhoittumassa, ei vielä ohi, mutta selvästi niin kuin paremmin hallinnassa. Ja tasasta on, toivottavasti ei tyyntä myrskyn edellä. Me päästiin tuossa välillä Oulussa jo rajoituksia höllentämään. Muun muassa yli 65-vuotiaat pääsi hetkeksi uimaan ja kuntosaleille, mutta sitten vedettiin taas vähän liinoja kiinni. Onko seuraavia höllennyksiä näköpiirissä? Ei ole näköpiirissä, että kaupunkihan päätti nyt 5.4. saakka ulottaa nämä nyt voimassa olevat rajoitukset. Ja tuo pääkaupunkiseudun ja Varsinais-Suomen tilannehan on huolestuttava. Siellä käyrät osoittaa edelleenkin ylöspäin. Ja siellä se muuntovirus on merkittävä tekijä. Ja jollain aikavälillä ennustan valitettavasti, että se Ouluunkin rantautuu. Meillä on muutamia tapauksia vasta todettu. Mutta se on niin kuin vähän vääjäämätön tilanne, että se jollain aikavälillä meille tulee. Ja kyllä me varaudumme siihen, että se aiheuttaa meillä vielä niin kuin yhden tautiaallon ennen kesää. Suomessa on nyt niin sanottu 3 viikon sulkutila ja sen uutisoinnissa alkuun todettiin, että yläkoulut menevät etäopetuksia ja yli 12-vuotiaiden harrastaminen loppuu kaikilla leviämis- ja kiihtymisvaiheen alueilla. Pohjois-Pohjanmaa on kiihtymisvaiheessa, mutta meillä ollaan lähikoulussa ja nuoret harrastaa. Miksi? Tämän alueellisen hyvän epidemiatilanteen vuoksi. Vähän pitää korjata tuota sun juontoa, että siellä leviämisvaiheen alueella nämä toimet on niin kuin pakollisia ja valtioneuvoston tämän sulkutilan määräämiä, mutta kiihtymisvaiheen alueella kyseessä oli suositus, jota sitten alueellisesti punnittiin hyvinkin tarkkaan ja useampaan kertaan. Ja päädyttiin siihen, että kun meillä alueellisia niin kuin vaatimuksia näihin nuoriin ja lapsiin kohdistuville rajoitustoimille ei ole, niin niihin ei vielä lähdetä. Ja nyt muutaman viikon seurannalla niin arvioisin tähän saakka ainakin, että se on ollut oikea ratkaisu. Ravintolasulku, joka kuuluu tähän sulkutilaan, se koskee lähes koko maata. Ja osa ravintoloista, joista kokee epäreiluna, että meillä on täällä paikat kiinni, kun tauti yllää lähinnä Etelä-Suomessa. Minkälainen merkitys terveysjohtajan näkökulmasta on sillä nyt, että Oulussa on ravintolat kiinni? Meillähän on Oulussa muutenkin aika tiukat rajoitukset, että nuo poikkeukset, jotka tuossa äsken mainitsit, niin ne höllennykset on toki olemassa lapsia ja nuoria koskien. Ja se tiukka rajoitusten pito, meidän on hyvä huomata, että siitä huolimatta me pyöritään tässä noin 40 uuden tautitapauksen niin kuin kanssa viikoittain. Eli me ei saada laskettua sitä näillä rajoituksilla alemmas. Ja kun sanoin tuossa, että ennuste on kuitenkin tämän muuntoviruksen vuoksi, että meille tulee tänne vielä uusi aalto tämän kevään aikana, niin tämä ravintoloiden sulkeminen nyt osana tätä valtakunnallista sulkutilaa, niin kyllä sen voi nähdä semmoisena ennakoivana keinona, joka toivottavasti painaa meillä tämän viikoittaisten tartuntojen määrän vielä alemmas. Ja tietysti mitä alemmalta tasolta me lähdetään, niin sitä paremmat mahdollisuudet meillä on sitten rajata ja rajoittaa sitä epidemiaa. Sitten semmoinen huomautus vielä, että me ei olla vielä nähty tätä pohjoisen hiihtolomien vaikutusta. Ja nyt alkuviikosta se ei vielä näkynyt millään tavalla noissa tartuntamäärissä, mutta tämä loppuviikko ja ensi viikon alku on kyllä ratkaisevia, että toivottavasti siitä ei nyt käynnisty uusi nousu. Ja niidenkin ehkä hiihtolomalla hankittujen tartuntojen rajaamisessa, niin tuo ravintolasulku on kyllä niin kuin perusteltu
ja kohdistuu oikeaan väestöryhmään, eli nuoriin aikuisiin. Puhutaan loppuun rokotuksista. Ne ovat käynnissä Oulun hallissa, ja siellä on muun muassa Oulu Sinfonia on niitä säästänyt ja muuta. Onko siellä homma toiminut niin kuin suunniteltiin? Joo, Oulun Sinfonialle suur kiitos hienosta panoksesta ja heidän omasta ideastaan. Onneksi emme sanoneet ei, vaan sanoimme kyllä, että siitä tuli kivaa nostetta ja positiivista palautetta. Ne rokotukset on sujunut todella hyvin. Eilen tuli sellaista palautetta, että siellä oli ollut ohimenevää jonotilannetta ja selvitinkin asiaa. Meillä oli ollut vuoroon tulleita rokottajia, oli sairastunut ja siellä mentiin puolille päiville, pärjättiin hyvin sillä olemassa olevalla työvoimalla ja sitten hommattiin lisää väkeä, että kovin pahaa ruuhkaa sinne ei tullut, mutta pahoitellaan tietysti sitä pientäkin jonotusta, joka tietysti ikäihmisille on raskas. AstraZenecan rokote on puhuttanut viime päivät tämän veritulppaepäilyn vuoksi. Ovatko oululaiset olleet huolestuneita? Ovat olleet huolestuneita, että on saanut vastata useisiin puheluihin ja useisiin sähköposteihin tästä asiasta. Ja myös siellä meidän rokotuspaikoilla ihmiset on kyselleet, että onko tämän rokotteen ottaminen turvallista ja pystyisikö valitsemaan sen toisen rokotteen, eli tämän Pfizerin BioNTech-rokotteen. Ja meidän vastaus on ollut se, että suomalaiset viranomaiset seuraa tarkkaan sitä tilannetta ja tuun oikeastaan juuri tähän kuvaukseen tuolta THL:n rokotekokouksesta, jossa päivitettiin ajankohtainen tilanne. Ja Euroopan lääkeviraston kannanottoa odotetaan tänään tai huomenna. Suomessahan on poikkeuksellisen hyvät tauti- ja potilas- ja rokotusrekisterit, joita yhdistelemällä Suomessa on voitu muodostaa ehkä niin kuin maailman tarkin kuva siitä, mitä sivuvaikutuksia ja tapauksia näihin rokotuksiin liittyy. Ja tämänpäiväisen tiedonannon mukaan niin nämä Suomen rekisteritutkimuksissa ei ole tullut ilmi mitään riskiin viittaavaa. Mutta toki tätä tilannetta seurataan ja ollaan tarkkoina sen asian suhteen. Toistaiseksi AstraZenecan ottaminen on turvallista. Suosittelen sitä. Ja sitten muistutan, että me ei voida mitenkään suunnitella näitä rokotuksia siten, että kuntalaiset itse valitsisi, minkä rokotteen ottaa. Eli meillä rokotetaan luvallisia käypiä rokotteita, jotka on hyviä näitä viruksia ja virusmuunnoksia vastaan. Ja sitten jos omalla vuorollaan haluaa kieltäytyä rokottamisesta, niin siihen on tietenkin mahdollisuus. Mutta sitten joutuu varaamaan ajan myöhemmin tai odottamaan tämän tilanteen selkeämistä. Mutta tällä hetkellä suosittelemme ikäihmisille vahvasti ja voimakkaasti rokotteen ottamista. Se suojaa siltä vakavalta taudinkuvalta, joka nyt tämänkin valossa, mitä niin kuin tulevasta keväästä puhuttiin, niin kyllä nyt on ne viikot, että se rokote kannattaa ottaa, koska voi olla tiukka paikka tuossa huhtikuun puolella tämän tautitilanteen suhteen. No puhutaan loppuun vielä vähän pitemmästä aikavälistä. THL arvioi tänään, että yli 16-vuotiaat suomalaiset kaikki olisi rokotettu heinäkuun alkuun mennessä. Ja tuossa ennen haastattelua tästä juteltiin ja kuulostit vähän skeptiseltä. Mikä on oma arviosi niin kuin tuleva? Minkälainen kesä meille on tulossa? Me odotetaan kuumaa rokotuskesää. Että en ole nähnyt sellaisia rokotemäärien saantiennusteita, että tuohon THL:n ennusteeseen uskaltaisin ihan täysin luottaa. Ennustan, että meillä tämmöiset muun väestön kuin ikäihmisten ja riskiryhmäläisten rokotukset varmaankin pääsee käynnistymään ehkä kesä-heinäkuussa. Ja sitä työtä sitten riittää varmasti tuonne niin kuin loppukesään, alkusyksyyn saakka vähintäänkin. Ja näyttää siltä, että nämä rokotetoimittajat pikemminkin korjaavat koko ajan näitä ennusteitaan alaspäin, että me saamme niin kuin hieman vähemmän rokotteita kuin mitä on luvattu. Ja uudetkin rokotteet, joita putkesta on tulossa ulos, niin niistä luvatut määrät ensimmäisille kuukausille on aika pieniä, että ne ei niin kuin kesää tee tässä rokotusasiassa. Mutta minusta pääasia on se, että rokotukset etenevät
Ja ikäihmisiä saadaan suojaan varmastikin kesään mennessä ja sen jälkeen jatketaan riskiryhmäläisten kanssa. Uusia rokotteita tulee, sekin on hieno juttu, mahtava saavutus. Että kuvaa nyt maltetaan, niin ennustaisin, että kesä mennään vielä aika varovaisissa merkeissä tämän epidemian suhteen. Kiitos, terveysjohtaja Jorma Mäkitalo. Kiitos.